No niin, tervettä vuonna. Nyt tuli tähän kaverin luokse käymään. Lähdetään tuossa raivaus hommiin. Se kesällä rakensi tällaista rillikatosta. Nyt se on vetänyt siihen väriä pintaan. Ja ihan hyvän näköinen minusta. Tällainen avomalli. Ihan komia. Komia rellikatos, joo. Sano vielä laittava sinne sähköt vielä, sillä on tuonne kaappi vedetty ja rasiat. Tai jotain lamppuja, valoja, se rupas laittaa tuohon. Nyt kun ehtii. Joo. Ihan hyvin sopi tähän paikkaan, tämä rakennus minusta ainakin. Nyt on vaihteeksi hyvä keli, ei saada vettä, eilen sato niin helvetistä tuota. Lähdetään tuossa vähän raivaushommi, joo. Eipä tässä sen kummempaa, niin aletaan asiaa. Tervettä vuonna.